Eli. Miltä vaikutti? Oliko oma tuttu koira? No joo, sillä ihan tuossa niinku mielenkiinnosta, kun mulla on 3 koiraa ja tää on nuorin, että se on yleensä aina laumassa ja siellä se on niinku tosi reteä. Mutta ei nyt yhtään niin kuin kuitenkaan silti tuntunut, että sä olisit yllättynyt. Että... Ei, kyllä se oli niinku aika lailla sitä, mitä ajattelinkin. No, koirahan on ihan sosiaalinen, kun sä tuut testinohjaajan luokse, se käy heti tervehtimässä testinohjaaja, heiluttelee häntää ja kun testinohjaaja sen kanssa lähtee liikkeelle, niin se on ihan kiinnostunut ja ottaa kontaktia siihen testiohjaajaan. Sitten kun tullaan käsittelyyn, kun se testiohjaaja rupeaa kopeloimaan, niin siinäkin se pusuttelee sitä testiohjaajaa, että ai kun sinä olet ihana ihminen. Ja et sen puolesta. Sitten leikkihalu, kun lähdetään kopitteleleikkiin, niin se ei hirveästi siitä ole kyllä, että se ei juuri ole siinä edes katseellaan kunnolla seuraa sitä. Mutta kun se lelu kopsahtaa sinne maahan, niin se juoksee sitä nuuskasemaan sillä eka kerralla. Sitten toi viimeinen leikki, kun otetaan tuossa lopuksi, niin siinä se ei enää sit mene edes nuuskaseen sitä, että se on niinku nähty juttu. Taka-ajossa se lähtee sinne molemmilla kerralla sinne perään, mutta se ei mene tarpeeksi pitkälle, että se ei niin kuin, se tavallaan niin kuin aloittaa, mutta sitten se menee vaan sen ensimmäisen rissan yli, että se ei mene tarpeeksi lähelle sitä viehettä. Mutta kuitenkin, että lähtee sinne perään. Etäleikissä se on kiinnostunut etäleikkiästä, se seuraa sitä etäleikkiää, niin kuin, mutta sitten se jää sinne aika kauaksi, heiluttelee häntää sille etäleikkijälle ja ei sitten mene niin kuin sinne perille saakka. Haalarilla se säikähtää haalaria sen verran, että se tekee semmoisen väistöliikkeen, se katsoo sitä haalaria koko ajan. Ja sitten se vaatii vähän sulta apuja sitten se uteliaisuus, että se ei niin kuin tuu heti katsoa, mutta se tulee sen aikarajan sisällä kuitenkin sinne, että se on muutamasta sekunnista kiinni, etteikö se aikaraja pauku yli, että se tulee ihan. Mutta se, että se on suhtkot kaukana siinä vaiheessa, niin se kuitenkin, kun sä kutsut sitä, niin se tulee sinne sun luokse. Että se niinku luottaa siihen, kun sä kerrot sille, että tää on vaaraton juttu, niin se tulee sieltä. Ääniherkkyydellä sit se aikaraja menee niinku umpeen. Et periaatteessa se ottaa siinä suuremman, niinku, se kääntää päänsä pois, se ei kato sitä, että mistä se ääni tulee, se juoksee aika kauas sinne. Sitten se kääntyy siellä vasta kattoon, että mikä se oli. Ja sitten sillä kestää niin kauan tulla siihen haistamaan. Periaatteessa se on hyvin lähellä jo haistaa, mutta sitten kun se kilahtaa just sopivasti, niin sitten se ottaa vähän siitä niin kuin matkaa. Että se ei riitä se aika siinä, mutta että hyvin samankaltainen reaktio niin kuin tavallaan, että ottaa aika kauaksi sitä matkaa ja sitten tulee sieltä katsomaan, kun sä kerrot sille, että tämä asia, että se luottaa suhun tilanteissa. Jäljelle jäävistä. Haalarilla on ihan selkeästi siinä on sitä, että se haalari jää vähän jänskättään, että se ottaa ihan selkeätä pientä hajurakoa aina siinä haalarin kohdalla ja on vähän sillä, että tämä ei ole mukava juttu. Kiinnostusta siinä ei ole kummassakaan, että se ei menisi katsomaan ja haistamaan sitä, että se on enemmänkin sitä semmoista vähän jännitystä. Tuossa ääniherkkyydellä on ihan selkeästi myös semmoinen pieni semmoinen, että se nieleskelee ja on semmoinen, että tämä ei nyt ihan ole, mutta se kulkee niin kuin enemmän sun rinnalla, että siinä on niin kuin vähemmän sitä niin kuin intensiteettiä, jos ajatellaan. Aaveilla se tarkkailee aluksi vähän, se hajoilee se sen, että kun ne aaveet lähtee tuleen, se kattelee meiltä yleisöä. Sitten se heiluttelee häntää vähän sinne tänne ja sitten se on vähän siinä sillä, että se ei. Mutta sitten loppua kohti, kun ne aaveet tulee aika lähelle, niin sitten se rupeaa niinku niitä kontrolloimaan paremmin. Mutta se alku on vähän semmoista, että sen hajoilee se, niinku se, että se ei niinku keskity niihin ja seuraa, että nyt toi tulee tuolta ja toi tulee tuolta. Että siinä on semmoinen selkeä siinä tarkkaavaisuudessa. Pelkoa siinä on sen verran, että se on aika siellä sun takavasemmalla, että sitä jännittää vähän ja se hihnaa välillä käy kireelläkin, mutta sitten se vähän kiertää kuitenkin kurkistaan, että okei, ne on vieläkin sieltä tulossa. Ja siinä kanssa uteliaisuus kerkee justiin, Susanna kerkee, että sillä niin kun on aika pitkät piuhat, että Susanna kerkee niin kun aloittaa sen, että ota huppu pois. Eli se aikaraja niin kun menee niin pitkälle tavallaan, että se vaatii sitä aikaa vähän enemmän niihin, että siihen uteliaisuuteen, mutta tulee kuitenkin aina. Taas kun sä kerrot sille, että asia ok, niin se tulee sinne.
Ampuminen, niin kun sä juokset sen kanssa, niin ei minkäänlaista sillä, että korvat heilahtaa sinne päin, että sieltä kuuluu. Mutta sitten tuossa tulee ton ensimmäisen passiivisen jälkeen semmoinen epämukava semmoinen siirtyminen, että se ei ole ihan cool siinä tilanteessa, että jos ajatellaan sitä intensiteettiä, niin siinä on semmoista vähän niin kuin, että se kyllä periaatteessa niin kuin on rauhallinen siinä, mutta semmoinen vähän, että ottaa etäisyyttä sinne, että se ei ole ihan niin. Että se on vähän semmoinen varovainen siinä, mutta että kakkosessa ollaan kuitenkin. Aggressio ei nähdä missään. Siellä on semmoista sekasta haukkua välillä, että välillä on vähän sellainen mua jännittää ja sitten wow sanotaan, mutta semmoista aggressiivista sävyä siellä ei ole missään vaiheessa, että voisi sanoa, että kyllä siellä voi olla sitä sit jos kaivelee, mutta tässä nyt ei lähdetä sen enempiä kaivelemaan. Ja tässä